Tervetuloa Mannerheim-museoon. Mannerheim-säätiö osallistuu mielellään yhteiskunnalliseen keskusteluun säätiön tavoitteiden kannalta tärkeistä aiheista. Säätiöllä oli mahdollisuus yhdessä Mannerheimin lastensuojeluliiton ja Ulkopoliittisen instituutin kanssa järjestää seminaari yhteiskunnallisesta resilienssistä syksyllä 2023. Tämän seminaarin piirteenä oli yhdistää keskustelu sosiaalipolitiikasta ja turvallisuuspolitiikasta ikään kuin kolikon eri puolina. Mukana seminaarissa olivat itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiön toimitusjohtaja Katri Vataja ja vanhempi tutkija Charlie Salinus-Pasternak Ulkopoliittisesta instituutista. Itse olen Mannerheim-säätiön toimitusjohtaja Klaus Ilmonen. Katri, ehkä hyvä aloittaa kuitenkin käsitteistä. Miten itse sosiaalipolitiikan tutkijana näet resilienssikäsitteen ja miten sitä arvioit? No, resilienssistä puhutaan tänä päivänä paljon. Ei ihme, kun ollaan oltu niin kuin monenlaisia kriisejä kohtaamassa yhteiskunnassa, niin myöskin sillä saa erilaisia aika kirjaviakin määrittelyjä. Mutta itse ajattelen niin kuin yleisesti ottaen, että resilienssi on yksilöjen, yhteisöjen ja yhteiskuntien kykyä toimia muuttuvissa olosuhteissa, kykyä kohdata kriisejä ja myös palautua ja toipua niistä kriiseistä niin kuin entistä vahvempana. Ja me tuossa seminaarissa keskusteltiin näistä resilienssin niin kuin eri ulottuvuuksista ja siinä tuli hyvin esiin, että resilienssi on varautumista ja valmistautumista, se on toimimista sen kriisin aikana, mutta se on myös sitä palautumista, eikä palautumista johonkin vanhaan, koska se niin kun, tilanne on jo muuttunut kriisien aikana, tapahtuu kehitystä, niin se on myös palautumista siihen uuteen. Mutta se on myös sitten uudistumista ja semmoista muuntumista. Ja se ulottuvuus ehkä tänä päivänä jää vielä vähän tämmöisen säilyttävän ja ylläpitävän keskustelunkin varjoon. Mutta itse näen, että kun me eletään tällaista epävarmuuden aikaa, joka näkyy niin yhteiskunnallisella globaalilla tasolla, mutta myös ihan yksilöiden arjessa, niin on tärkeää ymmärtää sitä resilienssiä myös tämän uudistumisen kannalta, jotta ollaan niin kuin vahvempia myös tulevaisuudessa. Kyllä. Mutta Charlie, turvallisuuspolitiikan tutkijana, niin miten koet, liittyykö tämä sosiaalipolitiikka ylipäänsä meidän turvallisuuspolitiikkaan? Voitaanko näitä keskusteluja yhdistää? Ehdottomasti ei vain voida, vaan on pakko yhdistää. Jos katsoo Suomea, tai nyt se niin kuin kovimman turvallisuuden ydin, asevelvollisuus, sotilainen maanpuolustus, no se perustuu reserviläisiin. Se perustuu ajatukseen, että meillä on yhteiskunnassa oikeuksia, velvollisuuksia. Miksei tämä keskustelu olisi osa sitä, että miten yhteiskunta voi, miten yhteiskunnan pitää kehittyä? Omasta mielestä se on ilmeistä. Mä ymmärrän, että miksi aina ei näin käydä, ja mä ymmärrän, miksi ei voi olla yhtä yhteistä isoa ministeriötä, joka hoitaa niin kuin kaiken. Mutta tietenkin mainitsin asevelvollisuuden, ja yksi asia, joka tuli tässä esille, jonka muistan seminaarista, oli se ajatus, että ihmisillä on monia eri identiteettejä. Joku voi olla reserviläinen ja sitten vastustaa metsästämistä. Ja kaikkia tällaisia. Ja tällaisen avaaminen ja keskusteleminen mun mielestä ehkä kontribuoi polarisaation vähentämiseen. Ja se taas on kriittistä, ei vain Suomessa, ehkä voisi sanoa laajemminkin maailmassa, mutta Suomen kannalta niin, että meillä on tulevaisuudessakin yhteinen maa, joka kaikki kokee, että on niin kuin syytä puolustaa. Emme voi saada reserviläisiä asevelvollisia, jos liian iso osa yhteiskunnastamme on sitä mieltä, että ei ole mitään väliä, jos Suomi selvää. Ei tätä maata kannata puolustaa. Niin mun mielestä vastaus on yksiselitteisesti ehdottomasti. Ja silloin, jos mennään, itse asiassa voidaan silloin puhua sosiaalipolitiikan turvallisuuspoliittisesta ulottuvuudesta myös. Mutta miten näet, Katri, mitkä on resilienssin näkökulmasta meidän keskeiset sosiaalipolitiikan haasteet tällä hetkellä? Jos mä aloitan vielä kommentoimalla, siltaamalla tuohon
äskeiseen, niin ei meillä ole yhteiskuntaa ilman ihmisiä. No, ei meillä on maanpuolustustahtoa ilman ihmisiä, eikä sitä tahtoa synny ilman luottamusta. Joo. Ihmisten välistä luottamusta ja luottamusta instituutioihin. Ja kansallisvaltio on yksi instituutio, myöskin Suomi. Siis kyllä. Sitä, että vielä aikana, jolloin ollaan nyt liittouduttu Naton kautta, voi sanoa, että oltiin tavallaan EUn aikana tai EU-jäsenenä, niin kyllä yhteiskuntien, meidän liittolaisten sisäinen koheesio, sosiaalinen tilanne, kaikki muu, kyllä sekin on meitä kiinnostava. Ei tarvitse katsoa kuin Yhdysvaltoja, missä keskustelu siitä, että mikä on Yhdysvaltojen rooli Euroopan turvallisuudessa. Se on keskustelu, joka on lähtöisin maan sisäpolitiikasta ja siitä, että siellä, kauniisti sanottu, on eri näkemyksiä siitä, että mitä pitäisi tehdä. Ja se voi jossakin vaiheessa vaikuttaa suoraan meihin. Ja juuri näin. Nythän nämä palikat liikkuu ja tämä ei ole mikään staattinen asia. Ja oikeastaan nämä asiat on myöskin ne, jotka samalla, kun ne on vahvuuksia, niitä edellytyksiä, niin siellä voi olla myöskin ne uhat ja heikkoudet, eli ne, mitä meidän täytyy vahvistaa ja mistä pitää huolta resilienssin kannalta ja tämän turvallisuuden kannalta. Eli se kokonaisturvallisuus pitää sisällään sen, ne ihmiset, sen yhteiskunnan koheesion ja sen luottamuksen. Mutta tuohon vielä täsmällisemmän vastauksena, niin semmoinen osallisuuden näkökulma on tärkeä ja koko pohjoismaisen hyvinvointimallin ideana on semmoinen solidaarisuus ja osallisuuden varmistaminen. Voiko kuitenkin olla niin, että tässä tietyllä tavalla polarisaation myötä rupeaa olemaan erilaisia todellisuuksia Suomessa? Kysymys ei ole vaan ehkä maanpuolustustahdosta, vaan että meillä on eri näkemys siitä, että mikä Suomi loppujen lopuksi on. Ja meihin voidaan silloin, meillä on eri keskusteluja, meillä on erilaisia käsityksiä siitä, että miltä maailma näyttää, miltä Suomi näyttää. Ja ehkä siitä perspektiivistä kysymys sinne turvallisuuspolitiikan ytimeen, että jos meillä on polarisoitunut ja fragmentoitunut yhteiskunta, niin millaisia turvallisuuspoliittisia haasteita meillä on uusien uhkien, kuten esimerkiksi hybridivaikuttamisen osalta? Pärjätäänkö me ja ollaanko me entistä alttiimpia sen tyyppiselle vaikuttamiselle? Ollaan. Konkreettinen esimerkki on se, että ehkä miten luotetaan viranomaisiin tai sitten kolmannen sektorin eri toimijoihin ja tunnettuihin, olisi Punainen Risti tai mikä tahansa. Suomi on korkean luottamuksen valtio, jos sitä ruvetaan nakertamaan tai merkittävä osa kokee, että ei oikeastaan muihin kannata tai voi luottaa, niin tietenkin se vaikuttaa valtion toimintaan keskeisesti. Me nähtiin tämän koronakriisin aikana. Suomessa saatettiin ehdottaa, että joku tekee jotain, ja suurin osa kansalaista ehkä seurasi. Muissa maissa mikään ehdotus ei olisi missään nimessä riippunut. Niin näen, että nyt mainitsin pandemiat, mutta voi olla joku paikallisempikin ongelma. Veden jakaminen, sähkön tuotanto, maksuvälineet, mikä tahansa, joka kuuluu nykymaailman hybridipalettiin, miten meihin voidaan fyysisesti vaikuttaa, niin jos ei ole luottamusta toisiimme, viranomaisiin, koska Suomen viranomaiset on kuitenkin sen varautumisen keskiössä, niin silloin se on paljon vaikeampaa tehdä sitä, jolloin yhtäkkiä syntyy sellainen sykli, että no ei ne hoitanut totakaan hyvin. Ja vuosien saatossa se vain sitten kyky varautua ja tehdä asioita heikkenee. Mutta täytyy sanoa, että tällä hetkellä se luottamus Suomessa on vahva. Ja se on näkynyt pandemian kaltaisessa kriisissä, että ollaan toimittu yhteen suuntaan ja se on ollut, mutta ehkä se on kysymys, että miten se pidetään vahvana jatkossakin ja erilaisissa kriiseissä. Tämä on tärkeää, että meillä on tämä, koska joskus mä näen tutkijana, oli sitten turvallisuuspolitiikka tai mikä tahansa, niin tuodaan ulkopuolelta keskusteluja, jotka ei ole yhtä relevantteja täällä. Joskus se on absurdi asia, että kuten Jenkeissä kaikilla pitäisi olla käsiaseet suunnilleen missä tahansa, ja sitten se oikein toimi täällä se keskustelu. Tämä on joskus yksi. Siihen liittyy myös tavallaan taloudellinen eriarvoisuus, vaikka se on tavallaan kasvava ongelma, mutta jos siitä tehdään liian suuri ongelma, mitä se on joissakin muissa maissa maailmassa ehdottomasti, niin silloin ehkä meidän sisäpoliittisetkin ratkaisut eivät ole ihan
oikeita näissä. Niin tämä niin kuin polarisaation riski, me nähdään sitä, mutta me voidaan tehdä sille jotain vielä. Versus jossakin muissa maissa se on edennyt aika paljon pidemmälle. Juuri näin, että luottamusta on helpompi ylläpitää kuin alkaa rakentamaan sitä niin kuin uudelleen. Ja sen takia tästä on niin kuin tärkeä keskustella. Ja tämä polarisaatiokysymyksenä oli meillä tässä resilienssiseminaarissa fokuksessa, ja siellä tuotiin hyvin niin kuin tutkijat esiin, että sitä on tärkeää ymmärtää näitä nyansseja. Ja se, mitä tapahtuu jossain muissa maissa, niin ei välttämättä näyttäydy meillä samalla tavalla, mutta meidän silti täytyy olla riittävän niin kuin sensitiivinen tunnistamaan. Ja puhuttiin myös näistä epäluottamuksen taskuista ikään kuin, että voi olla pieniä ryhmiä, jotka voi pahoin, jotka syrjäytyy. Se on meille äärettömän tärkeää tunnistaa se, mutta se ei ole niin kuin, tai ymmärretään sitä niin kuin ilmiötä. Ja siellä on myös niin kuin polarisaatio on niin kuin systeeminen ilmiö, että ymmärretään, että asiat kietoutuu helposti yhteen tai olla kietoutumatta, että mistä se vaikka se osallisuuden kokemus, niin sitä voidaan vahvistaa eri tavoin. No olisiko sulla viestiä silloin, että mikä pitäisi olla tai voisi olla sosiaalipolitiikassa painopiste yhteiskunnan resilienssin vahvistamiseksi nyky-Suomessa? Puhutaanko me nuorista ja lapsista vai maaseudusta vai kaupungista vai lähiöistä? Me puhutaan ihan kaikesta näistä ja se on tärkeä tunnistaa, mutta eihän meillä ole niin kuin varaa menettää yhtään lasta ja nuorta. Se on oikein. Niin. Että jos me lähdetään siitä, että katsotaan me mistä näkökulmasta tahansa, niin meillä ei ole inhimillisesti varaa menettää yhtään lasta ja nuorta ja antaa yhdenkään lasta ja nuoren niin kuin syrjäytyä. Mutta ei meillä ole myöskään niin kuin turvallisuuspoliittisesta näkökulmasta. Tai vaikka se on itse asiassa talouspoliittinen kysymys. Se on talouspoliittinen ja siitä olisi niin kuin, se on Suomen niin kuin menestymisen kysymys niin kuin laajemmassa mittakaavassa myös. Tähän tuohon ja sitten näihin taskuihin, niin se oli oikeastaan tavallaan helpottava. Nyt mä en muista tarkalleen kuinka sanoin, mutta sanoin, että on näitä niin kuin taskuja, ne on suht pieniä, niihin vaadittavat resurssit ei ole kauhean suuria, mutta hybridi niin kuin turvallisuuspoliittisesta terrorisminäkökulmasta niillekin pitäisi tehdä jotain. On se inhimillinen syy, mutta ihan jos on kylmän realistinen, niin voi sanoa, että ei tarvita massiivista polarisaatiota, kuten Jenkeissä. Tarvitaan vain 10 tai parikymmentä henkilöä, jotka kokee, että he vastustaa jotenkin Suomea ja Suomea pitää yrittää särkeä. Mutta se oli hyvä viesti, että tavallaan siltä voidaan tehdä jotain vielä, koska ne taskut ei ole niin isoja kuin joissakin Euroopan maissa nähdään jo, että ne on. Juuri näin, jos me puhutaan vaikka nuorisoväkivallasta tai jengiytymisestä ja katsotaan sitä ja verrataan, mitä Ruotsissa tapahtuu. Eihän sielläkään niin kuin isoista määristä puhuta määrällisesti, mutta se on niin kuin iso vaikutus voi olla. Ja sitten edennyt. Voi olla se toinen on edennyt, mutta sitten jää se taas iso kuva vaikka miten on taas pystytty integroimaan maahanmuuttajia ihan eri tavalla sinne myöskin, että nämä on niin kuin monisyisiä, mutta sen takia on tärkeää puuttua riittävän ajoissa ja tunnistaa se, eli se, että mikä on tärkeää sosiaalipolitiikassa on se ennaltaehkäisevyys, ja se on meille niin kuin kaikista vaikuttavin ja halvin tapa puuttua asioihin. Ja tämä ennaltaehkäisyys on myös turvallisuuspolitiikassa, tai sanotaan siinä niin kuin välissä kokonaisturvallisuuspuolustusasioissa on helpompaa, halvempaa ja parempaa yhteiskunnallemme, että mietitään etukäteen, mitä pitäisi tehdä ja varaudutaan siihen sen tilalle, että jälkijättöisesti joudutaan halimaan aseita, koulutusta tai väestönsuojaa tai jotain muita. Niin. Ja itse asiassa niin ole hyvä. No, mä vähän jotenkin mietin tämmöistä vertauskuvaa, että puhutaan niin kuin luonnon ja maapallon kantokyvyn rajoissa, puhutaan tämmöisistä niin kuin raja-arvoista ja sitten puhutaan myös tämmöisistä keikahduspisteistä, että ei aina tiedetä, että kun tietyt asiat etenee, niin missä kohtaa tulee se keikahduspiste, mitä nämä systeemivaikutukset. Niin mietin vähän samalla tavalla tälle niin kuin yhteiskunnan näkökulmasta, yhteiskuntapoliittisesti myöskin, että
että nämä on niin kuin pieniä juttuja, mutta kun ne kumuloituu, niin me ei tiedetä, missä on nämä keikahduspisteet. Että mihin asti me voidaan tiettyjä asioita niin kuin antaa mennä, kun sitten tulee. Ja siinähän me ollaan koko ajan siinä, että ei pitäisi antaa mennä asioiden liian, että ei tule sitä keikahduspistettä. Ja keikaspisteet niin kuin muuttuu. Tämä pointti, että jos on kriisi tai kriisejä, niin kun yhteiskuntaa kehitetään tai muodotetaan, niin ne on jatkuvasti liikkeessä, joka tekee varmaan Suomellekin sen haastavaksi, koska meillä on tietyn tyyppinen viranomaishallinto, lainsäädäntömalli, joka ei aina ole maailman fleksiibelein, että joskus vähän jäykkä. Ja itse asiassa, kun istutaan täällä Mannerheim-museossa keskustelemassa tässä, niin juuri marsalkka Mannerheimin oma laaja yhteiskunnallinen osallistuminen aikoinaan niin valtionhoitajana, pankinjohtajana, ylipäällikkönä kuin kansalaisjärjestöjen tukijanakin, niin se heijastaa ymmärrystä siitä, että miten tärkeää tämmöinen yhteiskunnallinen koheesio ja resilienssi ovat koko kansakunnalle ja sen elinehdoille. Ja tosiaan näinä aikoina teema ei voisi olla ajankohtaisempi. Ja ehkä se on myös tällainen arvojohtajuuskeskustelu, että tämä on se viesti, mikä mun mielestä kansalaisjärjestöiltä toki saa tulla ja mikä mielellään meidän yhteiskunnan johtopaikoilta myös saa tulla. Ja itse asiassa tartun siihen, mitä Charlie sanoi tästä keskustelusta, kun me olemme Naton jäseniä, niin vaikuttaa siltä, että tämä resilienssi ei ole kyllä vaan Suomen asia, vaan tämä on varmasti kansainvälinen keskustelu myös. Ja vaikuttaa siltä, että sillekin olisi tarvetta. Ehdottomasti on. Natossahan on yksittäisissä maissakin, että onko resilienssin, yhteiskuntaresilienssin tarkoitus tukea niitä sotilaallisen puolustuksen toimia, tai onko kyse paljon laajemmasta paletista, ja Suomessahan se nyt nähdään hyvässä syystä laajempana ehdottomasti. Mutta nyt yhtäkkiä muiden maiden valmistelut ja resilienssit on paljon relevantimpia meille, koska osa vain puolustussuunnittelua pitää olla, että no onko tiet tarpeeksi hyvissä kunnossa, toimiiko se yhteiskunta, joka on siinä sanotaan avun ja meidän välillä esimerkiksi, niin olisin yllättynyt, jos ajatellaan, että jo monta vuotta Natossa ollaan katsottu Suomea vähän kateellisesti joskus ehkä, että teillä on asiat ihan hyvin, niin jos ei Suomi voisi jäsenenä nyt siirtää enemmän ja enemmän tätä ajattelua siitä, että miksi tätä kannattaa tehdä. Itse aina kun on puhunut, oli sitten Natosta tulleille tai muille vieraille, niin kysyi, että no valmistautuuko Suomi 3. maailmansotaan? Ja mä sanoin, että ei, tämä on yleishyödyllistä. Oli sitten iso kriisi, ihmisten luoma ympäristö, mikä tahansa, syysmyrsky, niin on hyödyllistä, että ollaan varauduttu näin ja että kansalaiset itse on ehkä varautunut. Oli sitten seminaarissa mainittiin 72 tuntia, 96 tuntia, ihan niin kuin perusvarautumista. Ja me tiedetään tutkimuksesta, että jos se sellainen varautuminen lisää yksittäisen henkilön resilienssiä ja jaksamista kriisistä kriisiin, koska ne kokee, että ne on tehnyt jotain. Aivan oikein. Mutta musta tuntuu, että me ei olla tämä keskustelu jo loppuun käyty. Miten itse näet, Katri, mitkä voisi olla seuraavia aiheita? Liittyykö ne tähän kansainvälisyyteen vai sitten onko se niin, että kun yhteiskunta muuttuu, niin sosiaalipolitiikan keskustelua pitää myös jatkaa uusista lähtökohdista? No siis ehdottomasti ja molemmat ja ne liittyy myös toisiinsa ja niin kuin tässä aluksi todettiin, että maailma muuttuu ja Suomi muuttuu ja tuotiin paljon esiin seminaarissakin se, että nämä ei ole niin kuin kiveen hakattuja tietyt asiat. Eli meidän täytyy myös mukauttaa koko ajan sitä, että miten me ymmärretään resilienssi sekä kansainvälisessä globaalisessa ympäristössä, mutta myöskin ihan täällä, että Suomi ja suomalaisuus, pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta, tämä moniammatillinen malli, mikä tulee, että siinä on monisektorinen, niin sitähän me tarvitaan. Se on se, mistä me tarvitaan niin kuin keskusteluja, uusia malleja. Se on uudenlaista johtamisparadigmaa, uudenlaista tekemisen tapaa. Ja kyllähän suomalaiset on oppinut tekemään näitä. Meidän täytyy tehdä jatkossakin. Niin on. Mutta sitten vielä, niin kuin, mistä me tarvitaan niin kuin resilienssin osalta keskustelua, niin se, että me ymmärretään, että me ollaan tämmöisessä monikriisin ajassa, eli nämä kriisit kytkeytyy toisiinsa ja osa on niin kuin akuutimpia, nyt turvallisuus,
herättää nämä tai nostaa nämä keskustelut pintaan, mutta sitten samaan aikaan niin ollaanko me riittävän hyvin valmistautunut tai edes tunnistetaan kaikkia hitaasti muhivia asioita, jotka niin kuin kehittyy hitaammin. Ja siinäkin me tullaan tähän ennaltaehkäisemiseen, että me tunnistetaan niitä riittävän aikaisin ja pystytään tekemään niin kuin toimenpiteitä ja olemaan resilienttejä ennen kuin niistä tulee ongelmia. Ja tämähän toimii ihan niin kuin yksilöiden, lasten ja nuorten, lapsiperheiden tasolla, mutta se toimii myös varmasti tässä niin kuin kaikilla. Ilmastonmuutos lienee hyvä esimerkki tästä. Joo, ja demokratiasta puhuttiin paljon, että demokratia haastetaan sisältä ja ulkoa mutta se ei näy vielä, mutta se ei niin kuin... Ja se on uusi kokemus ainakin yhdelle tai kahdelle sukupolvelle, se ajatus, että demokratiaa jotenkin ajatuksena, yhteiskunta niin kuin toimintamallina, että sitä pitäisi puolustaa jotenkin. Ei vain fyysisesti, kuten Ukrainassa tai jossakin, vaan niin kuin, psykologisella yhteiskuntatasolla. Että minun pitää nyt argumentoida, miksi demokratia tai sen osapalaset on tärkeitä, tai itsenäinen media tai joku muu. Että ei voi vain olla hiljaa ja ajatella, että no, ei tämä nyt ole niin iso asia, koska emme tiedä, missä se tipping point on. Meidän etabloidut itsestäänselvyydet eivät oikeastaan sitä enää juuri olekaan. Ja juuri näin. Ja oikeastaan tuosta ajattelinkin lisätä, että me tarvitaan moniäänistä keskustelua. Toki. Eli ei puhuta resilienssistä tai turvallisuudestakaan niitä niin kuin siinä pienessä porukassa, vaan niin, kun puhuttiin näistä taskuista ja siitä, että on pieni porukka, mutta jotka kokee, että ei pysty osallistumaan tai ei halua osallistua, niin miten me saadaan tämä niin kuin näkemykset myöskin kuulostaa mukaan siltä, että seuraavan keskustelun aiheet olisi silloin tämmöinen kansainvälinen konteksti, moniäänisyys ja suuret hitaat muutokset maailmassa. Se ja sitten mä tunnen yhden, joka voi olla niin kuin aasinsilta. Mainitsin alussa asevelvollisuuden. On aika selvä monesta yhteiskunnallisesta syystä, että sitä järjestelmää joudutaan muuttamaan, koska ei ole tarpeeksi miehiä täyttämään nykyistä järjestelmää jossakin vaiheessa lähitulevaisuudessa. Mutta myös itse näen, että jonkinlainen kansalaispalvelus, jonka tuki on vahvistumassa kansalaisten, poliittisten päättäjien suhteessa, niin sitäkin tarvitaan, koska jokainen kriisi ei ole sotilaallinen turvallisuuspoliittinen kriisi, vaan niitä on ehkä paljon enemmän muita. Niin tämä on yksi keskustelu. Ja siinähän tarvitaan koko yhteiskuntaa siinä keskustelussa. Mitä se tarkoittaisi konkreettisesti, jos kaikille tulee asevelvollisuus ja vain yksi tekee ne? On hyvin monta yhteiskunnallista keskustelua. Onko riski silloin, että puolustusvoimat valitsee tietyn tyyppisiä ihmisiä ja muut, jotka hyötyisivät siitä, eivät tavallaan saa sitä mahdollisuutta? Itse olen kuullut aika monta kertaa ihmisiltä, jotka on joko ensimmäisen tai toisen sukupolven maahanmuuttajat. Asevelvollisuus varusmiesaika oli ensimmäinen kerta, kun he koki, että he oli oikeasti hyväksyttynä osana sitä ryhmää ja yhteiskuntaa, joka on aika pelottava ajatus. Mutta kaikki nämä keskustelut, niin ei niitä voi käydä vain turvallisuuspolitiikan tai puolustuspolitiikan tai minkään yhden lohkon asiantuntijat, vaan tarvitaan kyllä paljon ihmisiä. Mannerheim-säätiö pitää arvokkaana mahdollisuutta myötävaikuttaa ajankohtaiseen yhteiskunnalliseen keskusteluun. Ja tämä on ollut oiva mahdollisuus käydä keskustelua aiheista, jotka ovat säätiön tavoitteiden lähellä. Kuten sanottua, sosiaalipolitiikka ja turvallisuuspolitiikka ovat kolikon kaksi puolta. Kiitos Katri, kiitos Charlie erittäin hyvästä keskustelusta ja uskon, että me saamme sitä vielä jatkaa. Toivottavasti. No, kiitos. Kiitos.